No niin, ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt ollaan aika erilaisen videon parissa, koska tää ei oo pelivideo, vaan mä tuun kertoon aika isosta updateista tälle kanavalle, koska meikäläinen on palkannut oman editoijan. Mä oon miettinyt sen tosi pitkään, että mä palkkaisin jonkun editoimaan mun videoita, mutta sitten ei ole vaan oikeastaan koskaan löytynyt semmoista niinku sopivaa tai muuten vaan niinku semmoista, että oltais päästy yhteisymmärrykseen niin sanotusti. Mutta nyt mulla on ainakin testissä oma editoija. Se helpottaa tätä hommaa tosi paljon sen takia, koska mulle on aukeamassa ihan tässä piakkoin yksi sivusto, mistä mä tuun tekemään videoita ja tuun kertoa vähän paremmin siitä. Niin mä pystyn keskittyä siihen paremmin ja muutenkin mun ei tarvi keskittyä enää mihinkään muuhun kuin siihen, että joko mä striimaan taikka kuvaan ne videot ja mä jätän sen editoinnin niin kuin toisaalle. Plus, ootte varmaan huomannut, että vähän on enemmän efektejä videoissa ja muuta, niin laatu omasta mielestä on vähän niin kuin kasvanut editoinnissa ja mun mielestä sitä mä vähän niin kuin siitä mä tykkään. Siitä oikeasti mä hain niin kuin sillä editoijalla myös. Ja jos haluatte oman editoijan tai että hän editoisi esimerkiksi vaikka sun videon, niin jokaisen videon tuossa videon kuvauksessa on sen yhteystiedot, niin käykää ihmeessä laittaa viestiä, niin ainakin mulle se sanoi, että hän editoi oikein mielellään videoita, joten pistäkää ihmeessä. Silloin se Instagrami, niin käykää laittaa sille DM, jos videoeditointi kiinnostaa tai jos sä haluat, että sun video niin kuin editoidaan. Niin multa ainakin lämmin suositus, että editoi oikeasti hyvin. Vähän se on hakemista vielä, mutta se on aina uuden editoijan tai muun kanssa, kun ei oikein vielä tiedä tyylit ja muuta, niin se on vähän semmoista pientä hakemista. Mutta kyllä se tosta alkaa sujuu. Oikeesti mä oon tosi tyytyväinen siihen, millaista jälkeä se tekee tällä hetkellä ja muuta. Joten tästä tulee oikein bueno homma. Mutta ei mulla oikein mitään muuta. Pistäkää ihmeessä hei laikki ja kertokaa, mitä mieltä ootte ollut tosta editointityylistä. Ootteko tykännyt? Missä pitäisi parantaa, tai haluaisitteko te jotain lisää editointiin, tai mitä ikinä. Kertokaa tuonne kommentteihin, niin meikäläinen ja luultavasti editoijakin kyllä lukee nyt kommentteja, joten ei mitään. Hei! Me nähdään ihan pian sen sivuston kanssa. Mä oon oikeesti tosi innoissaan, näyttää aivan sairaan siistiltä se homma. Mä tuun siitä tekemään video tässä jossakin kohtiin, mutta ei mitään, hei! Tilatkaa kanava ja ei mitään. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.